Hyvää iltapäivää Jumalan rauhaa teille kaikille. Rauhaa. Oli oikein mukava tulla tänne ja katsoa, kun ihmiset tuli tänne ja jutteli keskenään ja puhua kulkuttivat niin kuin kanava olisi tullut. Tosi mukava, rento meininki oli. Se vähän niin kuin vapautti tätä tunnelmaa, mikä meinaa näin. Niin kuin Mooseksellakin oli vähän kankkia kieli, mullakin on niin kuin jäätyneen käärmeen häntä kieli, mutta kyllä tästä selvitään varmasti. Niin kuin monta kertaa ollut puhetta, niin mä oon viettänyt pitkän tovin tuolla sademetsissä ja viidakoissa ja toiminut siellä lähetyslentäjänä. Ja se yli 10 000 lentoa siellä, niin se olisi voinut päättyä jotenkin toisin kuin tähän puhujapulpettiin. Ja siitä on tosi kiitollinen mieli, että Jumala kaikissa tilanteissa siellä varjeli ja johdatti. Ja jopa vähän käyttikin siellä viidakon ihmisten keskuudessa. Ja kun en ole itse saarnaaja, enkä edes lähetyssaarnaaja, vaan lähetyslentäjä olin ja nyt en tiedä mikä on tällä hetkellä, mutta tykkään siitä, kun saarnaaja ottaa raamatun ja pitää siitä sen saarnansa, eikä se mene ihan pelkäksi tarinan kerronnaksi, mäkin aloitan tästä heti Matteus 17:24, koska se on kuitenkin se, mistä me saadaan sen ravintomme seurakunnassa ja Jumalan sanassa sanotaan, että usko syntyy kuulemisesta ja se kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja se on kuitenkin se, mikä sitten lähtee itämään ja elämään siellä sielun perimmissä pohjukoissa. Tässähän Jeesus on temppelissä opettamassa ja sitten tulee Pietarin kanssa juttua vähän veronmaksusta tuossa 24. sijaan. Ja Pietari ei ole ihan varma, että miten Jeesus suhtautuu, että pitäisikö sitä temppeliveroa maksaa vai ei. Mutta Jeesus aika mahtavasti päätyy sinne semmoiseen kompromissiin, jakeessa 27. Mutta miksi suotta suututtaisimme heidät? Mene järvelle ja heitä onki veteen. Ota ensimmäinen kala, jonka vedät ylös ja avaa sen suu. Siellä on hopea raha. Ota se ja maksa heille sekä minun että itsesi puolesta. Aika erikoista. Mutta temppelivero tuli maksettua ja tuli ihmekin tehtyä samalla. Ja Jumala taas jälleen kerran osoitti, että hänellä on kaikki valta. Ei pelkästään osa vallasta tai jonkinlaisia oikeuksia, mutta kaikki valta. Tämä sama ihme, tämä samantyyppinen ihme on minunkin elämässä muutaman kerran toistunut. Mä olin aika nuori, parikymppinen poika, kun lähdettiin Etiopiaan perheen kanssa. Minulla oli just syntynyt toinen poika silloin ja lähdettiin sinne Kanniston Terhon kaveriksi. Hän oli siellä perustamassa lähetyslentojärjestön tämmöistä teknistä osastoa, kun se oli kommunismin takia suljettu ja valtio ottanut kaikki hallit ja kaikki hallintaansa, niin Terho oli mennyt sinne jo pikkasen edeltä ja mun oli tarkoitus mennä sinne auttamaan häntä sitten tuon MAFin teknisen osion perustamisessa. Ja rahaa ei tietenkään ole yhtään. Ja reissuun teki mieli lähteä seurakunnalle, asian esitin ja ei sieltäkään pennosia siihen herunut. Ei auttanut muu kuin ottaa toi samainen kornetti, mikä tuossa nyt on. Ottaa se ja vein sen kristilliseen kirjakauppaan myyntiin. Jauhoja sen Pentti otti sen sinne mielellään, pani sinne ikkunalle sen ja hintalappu päälle. Ja ei ollut ihan halpakaan. Nyt silloin edettiin vuotta 1994-1993 mahdollisesti vielä silloin. Hinta oli markkoina, sanotaan nyt vaikka 6000 markkaa tai jotakin tämmöistä. Ihan niin kuin oikein niin kuin hintalappu, ettei ole mikään 50 trumpetti, niin kuin mä torjutaan tuossa viime talvena. Ei siitä mennyt montaakaan viikkoa, niin Jauhiaisen Pentti soitti sitten mulle sieltä kirjakaupasta, että nyt on mennyt kuule kornetti kaupalle, sitten tuleppa hakemaan rahaa, niin sä pääsette reissuun. Meidän oli lippu, ostot ja kaikki oli niin kuin kiinni tuosta, että se saadaan järjestämään se reissu. Niin menin sinne kirjakauppaan ja Pentti laskee minun rahat kouraan ja mä siinä niin onnellisena hykertelin ja juttelin siinä vielä Penan kanssa pitkät tovit ennen kuin sitten rupesin tekemään pois lähtöä sieltä kirjakaupasta. Ja sitten Pentti viimeiseksi sanoi, että ai niin, mulla on täällä vielä tämmöinen kaupantekijä ja ottaa mun kornetin sieltä tiskialta ja sanoi, että tämän saa kaupantekijäiseksi. Meinas sinä sydän pysähtyä. Se oli minulle sellainen ihme, että sieltä kalan suusta löytyi se mun kornetti ja edelleen soi
30 vuoden jälkeen. Sama kornetti. En tiedä, kuka teki ton ostoksen ja tuollaisen ratkaisun vielä tänäkään päivänä. Ja tuskin tuon koskaan tietämäänkään, mutta näin siinä kävi. No vielä käin lähetyskentällä. Tää oltiin Etiopiassa, käytiin se harjoittelumatka tekemässä sinne ja palattiin taas Suomeen. Oltiin lähetyskurssilla Lottosen Sami ja Jaanan kanssa tuolla Keurulla yhtä aikaa 95 syksyllä. Ja kurssin jälkeen sitten mulla oli tarkoitus lähteä Hollantiin psykologisiin testeihin ja sitten tarkastuslennolle Englantiin. Ja hintalappu tuolle reissulle oli 10 500 markkaa. Ja tuommoisen 4 kuukauden lähetyskurssin jälkeen niin varmaan arvata saattaa, niin ei ollut taaskaan sitä valuuttaa omassa takaa. Ei auttanut muu kuin polvistua jälleen kerran ja pyytää Jumalalta tuohonkin ihmettä. Ja sunnuntai kokouksen jälkeen sitten pastori soitti mulle. Tämä tapahtui niin kuin Helsingin Salmin seurakunnassa. Oliko lähetyspastori tai varsinainen pastori, kun soitti mulle sitten, että uhrikopasta löytyi sun nimellä kirjekoodi, missä on 10 500, että olisiko tälle käyttää. Toki oli käyttöä. Päästiin toi tarkastuslentomatka tekemään sille. No, se ei mennyt läpi se tarkastuslento. Se oli silloin 95 alkuvuonna. Ja 96 alkuvuonna ja vielä 7 kuukautta piti sitten odottaa, että päästiin sitten Australian lähtemään. Tavarat oli jo mennyt sinne etukäteen ja kaikki asiat oli niin kuin valmiina, mutta tarkastuslento ei mennyt läpi ja myöskään joku haastatteluosuus ei heidän mielestään niin kuin osoittanut riittäviä taipumuksia tuonne lähetyskentälle. Oliko sitten iästä tai mistä oli kiinni, mutta 7 kuukautta myöhemmin päästiin lähtemään. Jumala järjesti kaikki asiat sitten kuitenkin niin kuin parhaimpain. Katsotaan pieni videon pätkä tähän, niin tiedätte, että missä on oltu ja miltä Jumala on varjellut. Lähetyslentäjillä on ainutlaatuinen tilaisuus olla viemässä evankeliumia Papua Uusi-Guinean syrjäseuduille. You can buy regular balus. No god. You can buy amamas for belgo you. No que touch me. Ulkoilmatilaisuuksiin osallistuu yleensä koko kylän väki. Tässä valmistetaan maukasta kana-ateriaa. Jälkiruoksi tarjotaan seikopalmusta valmistettua kiisseliä. Näillä matkoilla lentäjäkin yöpyy kylässä. Usein majapaikaksi tarjoutuu vierastalo. Joskus joutuu tyytymään omaan telttaan. So, pilot napa igo eh? Napa mi kolom komako. Komako? Baigo ukadan lom komako? Mikoso ei pikselon hapna. Storivan tavol piginni los kurla. Yeah.
Papua Uusi-Guinealla lähetyslentäjät usein lentävät yli 200 lentoa kuukaudessa. Sade ja pilvet vaikeuttavat lentämistä ja aiheuttavat vaaratilanteita. Tällä kertaa kuitenkin selvittiin onnellisesti perille ja koululaiset pääsivät kotikyläänsä. Tässä puretaan koneesta videon näyttövälineitä kouluvierailua varten. Tervetuloa. Seremoniat ovat tärkeä osa vierailua. Mitla, thank you, lansing sin bloju pla, nami pla mamas lon kam lon tis la ples. Tervetuloa seremonian jälkeen yritetään saada kaikki lapset mahtumaan koulu- tai kirkkorakennukseen. Pääosa lähetyslentien työtä on kuitenkin arkista aherrusta. Kuljetetaan monenlaista rahtia, muun muassa rakennusmateriaaleja, ruokatarvikkeita, kirjoja ja lääkkeitä. Matkustajalennot ovat niin varattuja, että usein ihmiset joutuvat odottamaan useita viikkoja lennolle pääsemistä. Kahvi on Papua Uusi-Guinean tärkein vientituote. Sitä saattaa pienestäkin kylästä tulla useita kymmeniä tuhansia kiloja vuosittain. Kahvituloilla saa maksettua lasten koulumaksuja ja tilattua tärkeitä tarvikkeita kaupungista. Kaija ja Soini Olkkonen saivat valmiiksi jo toisen Uuden testamentin käännöksensä. Uuden Raamatun käyttöönottotilaisuuteen osallistuu paljon juhlavieraita. Tässä valmistaudutaan kotiin paluumatkalle. Tämäkään Raamatun käännös ei olisi valmistunut ilman lähetyslentäjien apua. Longonim, ino me been making this walk. Ino Samuel, ino Sarah, ino Jupla. En mipla ogeta. Tämä Raamatun kääntäjä saapui tänne 27 vuotta sitten lähetyslentokoneella. Just we're looking forward to tomorrow and everybody else is too. And we're hoping that it will be a day where God's glorified. Mikisi mikollan haspilonen.
Nyt Raamatun käännös on vihdoin valmistunut ja on aika juhlia sitä ystävien kanssa. Nämä ihmiset eivät vielä tunne Jeesusta. On meidän tehtävämme viedä evankeliumi heille, jotta hekin voisivat pelastua. Thank you. Siellä se nuoruus meni rimpuillessa tuolla viidakossa ja ihan mukavaahan sillä oli ainakin toisinaan. Toi sää toki oli sellainen, että se aika paljon niin kuin rasitti sitten ja stressasi, kun ei aina päässyt sinne, minne oli menossa. Ja sitten se oli semmoista taistelua se touhu siellä. Katsotaanpa vielä näitä ihmeitä, mitä Jumala on tehnyt. Luukas 4, 28. Katilla sormet siinä syyllä, että pääsisi painelemaan tekstiä sinne. Jeesus on tuossa kohdassa, niin hän provosoi kuulijoita ja kertoo heille, että Elia esimerkiksi 3,5 vuoden tällaisen kuivan jakson jälkeen niin ei mennytkään sinne israelilaisten tyköön, vaan meni siidonilaisen lesken luo. Ja samoin Jeesus kertoo tuolla temppelissä opettaessaan, että Elisan aikaan oli paljon Israelissakin näitä spitaalisia, mutta kuinka ollakaan, kuka tuli terveeksi, niin olikin syyrialainen naama. Ja tuo oli myrkkyä israelilaisille ja Jeesus varmasti tiesi sen ja halusi tahallaan vähän sekoittaa pakkaa siellä. Tuli mieleen, oltiin Jussin kanssa tuolla nuorten illassa, Kati piti syyslomaa, niin laulettiin siellä tämmöistä laulua, kun Jeesus, eikö toi, miten se meni? Hän on rauhan ruhtinassa. Ja tämä lauluhan kertoo Jeesuksesta ja sitten todettiin, että ei todellakaan Jeesus ollut rauhanruhtinassa. Hän tuli tänne tuomaan eri puraa ja tulta ja tappuraa heittelemään ihmisten sekaan. Mutta tuossa jakeessa 28, joko siellä on 4 ja 28, niin tämän kuullessaan kaikki, jotka olivat synagogassa, joutuivat raivon valtaan. He ryntäsivät paikalta, ajoivat Jeesuksen ulos kaupungista ja veivät hänet jyrkänteelle syöstäkseen hänet siltä alas. Kaupunki näet oli rakennettu vuorelle. Mutta Jeesus kulki väkijoukon halki ja jatkoi matkaansa. Miksei ne sitten syösty häntä sieltä jyrkänteeltä alas? Jeesus ehkä muuttui näkymättömäksi. He ei edes nähneet, kun Jeesus käveli tämän ihmisjoukon halki ja jatkoi matkaansa siitä. Viime viikolla muuten kuulin semmoisenkin viisauden, että Jeesus ei rukoillut koskaan sairauden puolesta, vaan hän parvasi. Siinä on aikamoinen ero. Jeesuksella oli todellakin kaikki valta ja hän tilanteen mukaan toimi niin kuin parhaaksi katsoi. Samantyyppinen ihme sattui minullekin tuolla Papualla. Meitä tämä lähetyskentäjärjestö halusi siirtää toiseen kaupunkiin No se ei oikein meille perheenä sopinut, me pyydettiin siihen vähän lykkäys, saatiin 1,5 vuotta lykkäystä, mutta lopulta kuitenkin oli pakko muuttaa sitten tuonne Lein kaupunkiin ja lähdettiin sitten tutustumismatkalle sinne autolla koko perheenä ja oltiin ajettu ehkä joku 50 kilometriä semmoista vuoristoista hiekkatietä sitten näiden kaupunkien välillä ja
siellä Nyppylän takana, niin sieltä paljastuu karvoja näkymiä. Se on rosvot pysäyttänyt jo kuorma-auto, tyhjentävät sitä sinne metsikköön. Siinä on useampi auto pysäytetty muitakin. Ja edelleenkin noin rosvot seisoo siinä asetanassa siinä molemmin puolin tietä. Ja meillä ei ole mitään mahdollisuutta kääntyä pois, että tie on kapea ja oltiin jo rosvojen niin kuin näköpiirissä. Ei ottanut nuku vaan jatkaa matkaa ja päästiin siihen näiden rosvojen väliin ja pysähdyin siihen ja mulla oli jo ikkunakin ruuvattuna auki, että mitä seuraavaksi seuraa. Molemmin puolin nämä rosvot ei millään tavalla reagoinut meihin. Ei katsekaan värähtänyt. Edelleenkin aseet tanassa seisovat siinä ja odottavat autoja. Oltiinko me näkymättömiä tai heidän silmänsä oli sokaasti, mutta me ajettiin sitä läpi niin kuin Jeesus käveli tuon porukan läpi, eikä häntä syösty sinne rotkoon. Jatkettiin matkaa Jumalaa kiittäen ja sydällä päättäen päästiin sinne uuteen kaupunkiin, minne sitten muutettiinkin joku aika myöhemmin. Näitä varjeluksia ja tällaisia tapahtumia, niitä mahtui tuolla Etiopiassa ja Papualla olo aikaan todella paljon. Niitä ryöstettiin siellä erilaisia keinoja käyttäen niin monta kertaa. Muun muassa haulikolla ammuttiin auton kylkeen, niin että haulet vaan ropisi. Mutta vaikka oli vanha ruosteinen tämmöinen minibussi, niin siellä oli tämmöinen tukipalkkikaari siinä ovessa, just sillä kohdin, mihin tämä haulikon tämmöinen tekemä reikä, niin se kaikki haulet jäi sinne. Mä tutkin sen auton tosi huolesti, niin yhtään haulta ei löytynyt sitä auton sisällä. Kaikki oli siellä oven sisällä. Ja mä olin itse siinä just kumartuneena siihen, mihin se tuli. Ja niin kyllä käteen sattui, mutta ei ensimmäistäkään haulta tullut minua, eikä kukaan meistä vahingoittunut. Oliko Jumalan ihme vai kenen ihme? Jumalan ihme. Koko perhe ryöstettiin yhtenä iltana, oltiin tämän lähetyslentojärjestön konferenssissa. Ja sitten lähdettiin tämän konferenssin jälkeen sitten ajelemaan sinne majapaikkaan ja oli jo pimeätä ja kolme aseistautunutta miestä tuli. Me oltiin aika lähellä sitä porttia ja aika hiljaa jouduttiin ajamaan siinä kohti ja ne oli kivääreitä vielä, ei olisi haulikoita ja he sitten pysäytti meidät ja kaikki vaan nopeasti autosta ulos ja kaikki tavarat ottivat mitä sitten ikinä saivat käsissä siinä ja lähtivät sitten ajamaan sillä autolla pois siitä. Kaksi päivää myöhemmin tuo auto löytyi. Muutaman kilometrin päästä sieltä tienvarasta, sieltä vielä kaikki, renkaat, sisustukset, ratit, ihan siis, eikä muuta kuin peltirumpa jäljellä. Ja toinenkin samantyyppinen kävi, koko meidän asunto ryöstettiin putipuhtaaksi, verhoja, sohvia, kaikkia kalusteita myöten. Oli niin ahkeria rosvoja, että olisivat varmasti pärjänneet rehellisilläkin työtä, ja sekin tapahtui vielä niin kovassa myrskyssä, että siinä on kyllä pojilla ollut kyllä kova motivaatio tehdä sitä hommaa. Matteus 8:24. Kato, nyt on Katilla siellä nopeutta. Järvellä nousi äkkiä ankara myrsky. Aallot löivät yli veneen, mutta Jeesus nukkui. Siinä on asennetta. Silloin opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, Herra, pelasta meidät, me hukumme. Miksi te noin pelkäätte vähäuskoiset? Tossakin on muuten sitä just sitä Jeesuksen särvittyyttä, että ei hän silitellyt päälle, no voi, nukkukaan nyt teki ja kaikki on ihan hyvin. Ei, mutta mitä te oikein pyykäärmeen sikiöt ja vähäuskoiset? Ja Jeesus pani aika halvalla tätä inhimillistä lihaa, mitä siellä veneessä oli. Sitten hän nousi, nuhteli tuulta ja aaltoja ja tuli aivan tyveen. Ihmiset hämmästyivät ja sanoivat, mikä tämä mies on? Häntähän tottelevat tuulet ja aallotkin. Sellainen mies Jeesus oli, että hän myöskin varjeli minua. Mä olin iltapäivällä palaamassa kotiin tukikohtaan sieltä vuoristojen poikki. Siellä oli aika monta vuorta, minun piti vielä ylittää. Ja ne oli aika kapeita, semmoisia niin kuin kirveillä veistettiä ne laaksot, mitä sitten lentokone joutui lentämään ja yrittää niin kuin saada korkeutta lisää. Tällä kertaa sitten oli pilvet tosi alhaalla ja se oli todellakin, mä lensin siellä sen rotkon pohjassa ja yritin sieltä kiivetä sitten yli sinne seuraavan vuoren päälle. Iltapäivä oli sen verran pitkällä, että se sää oli todellakin huono. Ja lopulta vaan se rotkon pää alkoi tulla vastaan ja mä olin edelleenkin useita satoja metriä niin kuin sen huipun alapuolella. Ja siinä loppui inhimilliset konsit ihan täysin. Koneessa ei riittänyt enää tehot, mä ajoin ihan putkipunaisena, sakkauspilli huus.
Benjamin tietää, mikä se laite on. Ja tuota, ei vaan kone nouse. Tuuli painui sieltä varmaan toiselta puolelta tai molemmilta puolilta sen verran alaspäin. Ja tosiaan sitten matka vaan loppui kesken. Siinä ei auttanut muu kuin huokasta Jumalan puoleen ja hupsista keikkaa. Jumala heitti mut sinne toiselle puolelle sen vuoren silmänratauksessa. Samalla tavalla kuin häntä tottelivat tuulet ja aallotkin, niin samalla tavalla myöskin tuo lentokone totteli. Aina ei käynyt niin. Valitettavasti kollega lensi samalla tavalla iltapäivällä viimeistä kuormaa tukikohtaansa kohti ja tuota, oli vielä kahvilasti hänellä kyydissä. Mäkin käytin tosi paljon kahvia, kun vein sinne kyliin tuota, evankelistoja ja raamatunkääntäjiä ja opettajia, mitä milloinkin vein, niin yleensä otin sitten aina kahvia sitten paluukuormaksi, niin kun sillä saa rahoitettua sitä toimintaa aika hyvin. Ja siellä oli toisella paikkakunnalla kollega oli lähetyskentyjä palaamassa tukikohtaan ja hän ei sitten päässyt samalla tavalla sen vuori yli kiipeämään. Se oli niin painava kone ja sitten ilmavirtaukset ja se sää oli niin huono, että ei vaan onnistu, niin hän tuupeltui sinne sitten vuoren kylkeen. Ja sitten kun löysivät sen koneen siellä ja lentäjän, niin kaikki oli viety. Kahvit viimeistä papua myöten ja lentäjältä lähes kaikki vaatteetkin oli viety. Et sen verran kunnioitettiin lähetyslentäjän ruumista. Eikä vielä siinä kaikki. Tämän kollegan vaimo oli raiskattu pari kuukautta aikaisemmin. Ja hänellä oli 2 viikkoa tällä lentäjällä enää eläkkeeseen aikaa. Niin oli siinä varmasti leskellä fiilikset lähteä takaisin Australiaan tuollaisien tilanteiden jälkeen. Usko Jumalaa varmasti oli kovalla koetuksella. Markus 6:47. Illan tullessa vene oli keskellä järveä Jeesus yksin maissa. Hän näki, että opetuslapsilla oli täysi työ soutaa vastatuuleen. 4. yövartin vaella hän tuli vettä pitkin kävellen heitä kohti ja aikoi mennä heidän ohitse. Ei ollut pelkästään vähäuskoisia nämä opetuslapsia, mutta oli aika huonoja soutajia, niin kun Jeesus pystyi kävelemään vetää ohi. Tuohon tulee mieleen aika hauska tapaus. Turisti meni tuonne samalle järvelle, Galilean järvelle, ja halusi vuokrata sitä veneen. Hinta oli niin järkyttävän kova, niin sanoi, että no en kyllä yhtään ihmettele, että Jeesus siitä käveli, että tällaiset hinnat teillä täällä. Mua ei ole niin vesi koskaan kannatellut, en ole veden päällä päässyt kävelemään, mutta ilma on tosiaan kannatellut. Mä lensin siellä aika pitkän pätkän myöskin yksimoottorikoneella siellä Papualla. Ja kun se vaan on tuommoista hyvin sademetsästä, joka paikassa kasvaa puuta ihan tuonne, sanotaan 4 kilometriin saakka niin korkeudessa. Sitten sen jälkeen on vähän niin kuin vuorten huiput on sitten vähänkin puisia. Joka paikassa todella paljon sitä metsää ja sinne pakkolaskun tekeminen, se on ihan onnetonta, että ei välttämättä siitä hengissä selviä. Yksi australialainen kollega, niin hän teki pakkolaskun sinne jonnekin sademetsään ja koskaan ei häntä löytänyt eikä konetta. 7 vuotta leski otti vakuutusrahojakin, kun ennen kuin sitten vakuutusyhtiö totesi, että okei, nyt on niin pitkä aika kulunut, että voidaan maksaa korvaukset. Ei ole vielä löytänyt lentäjä. Se vähän kuvaa sitä, miten tiheä se metsä ja mitenkä vaikea kulkunen. No mulla kävi 2 kertaa niin, että mulla sammui tästä yksi moottorikoneesta moottori. Ja kyllä siinä Jumala minua kannatteli, että pääsin sitten lähimmälle kentälle liitämään. Olisi voinut käydä ihan toisella tavalla. Toisen kerran vielä kävi niin, että se kenttä, millä ajattelin, että mä lähden liitämään, oli aika korkealla siellä vuorten päällä, niin huomasin aika kaukaa, että se on ihan täynnä pilviä, että siinä ei ole mitään toiveita päästä. Et jouduin vielä miettimään toisen laskupaikan sitten ilman moottoria ja sinne vaan laakson pohjalle, niin pääsin laskeutumaan onnellisesti. Ja en kyllä kiitä siitä omia lentotaitoja, vaan ihan pelkästään Jumala, että näin onnellisesti pääty toi. Joona 2:1. Taas on sellainen ihme, mikä oikein kutkuttaa mieltä ja tavallaan niin kuin lisää luottamusta Jumalan mahdollisuuksiin. Mutta Herra pani suuren kalan mieläisemän Joonan. Joona oli kalan vatsassa 3 päivää ja 3 yötä. Sitten Herra käski kalan oksentaa Joonan kuivalle maalle jakeessa 11. Joonahan oli siinä tottelematon ja vähän niin kuin typerästi käyttäytyi. Mulla oli samanlainen tilanne, että mä olin kyllä todella typerä, kun yksi kerta lähdin sukeltamaan semmoiseen tunneliin ilman mitään niin kuin happilaitteita.
Mä sukelsin sillä tosi paljon ja välillä kävin siellä lentokoneen romuissa, niitä oli paljon siellä merenpohjassa ja laiva, sota-aikaisia laivoja ja kaikki. Mä kävin siellä aika paljon ihan niin kuin vapaa sukellusta kokeilemassa ja välillä tuli verta nenästä ja milloin mitäkin, mutta sitkeästi vaan harrastin sitä touhua ja sillä kertaa niin oli semmoinen hieno laguuni ja siitä meni tunneli sinne meren puolelle ja tota, laguunissahan tietysti oli rauhallisesti ja hienot olosuhteet, mutta sitten kun sukelsin sitten sen noin 10 metriä sinne avomeren puolelle, niin se olikin oikein kunnon myrhäkkä. Aallot hakkas sitä tunnelin suuta vasten ja, tota, ja muodosti siihen niin oikein semmoisen vaarallisen tilanteen. Jos tiedätte mitä on koralli, niin se on tosi semmoista terävää, ihan melkein neulan terävää ne korallit. Ja tota, pitää olla hyvät varusteet, jos koralli osuu. Niin ei auttanut muuta kuin hörpätä pikkasen vaan henkeä siitä ja lähti takaspäin sukeltamaan. Ja se paino mut sinne tunnelin kattoon. Mä tartuin sinne kiinni. Ja tota, siinä oli temput todella vähissä. Näin kun ajattelen elämää taaksepäin, niin se oli varmasti sellainen kaikkein kauhein tilanne, mitä mulla on ikinä sattunut. Olla siellä tunnelin sisässä ilman happilaitteita. Pikkasen kerkesi happea ottaa siellä toisella puolella. Ja nyt on tarttunut kiinni sinne tunnelin kattoon. Verta alkoi tulla jaloista käsistä, kun yritin rimpulla irti sieltä. Mutta samalla tavalla niin kun Herra käski oksentaa Joona kuivalle maalle, niin Jumala käski sen tunnelin oksentaa mut sinne laguuniin ja pääsin sinne. Verta lalue, mutta onnellisena siitä, että en jäänyt sinne. Molemmat oltiin tyhmän rohkeita Joonan kanssa ja se kostautui, mutta ei ollut meidän aika vielä lähteä. Vanhassa testamentissa on pari paikkaa, mitkä kans hivenee mieltä, kun ajattelee, miten Jumala on pitänyt huolta Danielista, 3 ja 24. Nebukadnessar nousi äkkiä pystyyn ja sanoi hämmästyneen hovimiehen, että eikö tuleen heitetty 3 sidottua miestä. Siellä on 4 miestä ja kukaan heistä ei kärnytty. Enkelikin oli, Jumalan olento oli siellä heidän keskellään. Daniel 6, 23. Sama mies leijonien luolassa. Taaska hänelle ei käynyt kuinkaan. Aika vahvoja tuollaisia niin Jumalan voiman osoituksia. Ja siitä hän seurasi paljon hyvää sitten tuossa. Tuon kuninkaan mieli muuttuu. Toinen kuningas 4.39. Oppilas lähti keräämään malvoja, jotakin yrttikasveja mahdollisesti keitokseen. Ja tulikin keränneeksi villikurpitsoita. Ja siitä hän tulikin sellainen soppa, että mä olisi mennä henki koko porukalle. Ja otin vähän selvää tuosta villikurpitsasta, niin se on Suomessakin sama homma, että jos villikurpitsaa syö, niin tukka lähtee ja oksennusta ja ripulia tulee pitkässä aikaa. Että todella niin kuin rankkaa tavaraa ja voi niin kuin ihan vahingossa tehdä sen, koska tuo mehiläinen hoitaa sen pölytyksen villikurpitsille ja tavallisesti kurpitsille välillä menee mansikat ja mustikat sekaisin ja se pölyttääkin ne ristiin ja sitten voi tulla se villikurpitsa siitäkin ihan oikeasta kurpitsasta ja sitten voi tulla niitä myrkytysoireita. Eli tossakin niin varmaan joku tällainen tilanne oli. Mutta Jumala hoiti Elisan kautta tilanteen kotiin ja pantiin vähän jauhoja ja pataa ja kuinka ollakaan myrkky niin hävisi siitä ja saivat miehet keiton syödäksensä. Todennäköisesti Jumala aika monta kertaa varjeli minua siellä myöskin, kun olin siellä kylissä kymmeniä kertoja, jollei satoja kertoja yötä. Siellähän syöttiin koiraa, kissaa, krokotiilia, käärmeitä, kilpikonnia. Nämä niin kuin äkkiä tulee mieleen. Jääkaappeja ei ollut, pakastimia ei ollut. Olisi voinut maha mennä sekaisin. Ja sitten toisaalta, kun paljon siellä sitten liikuin siellä sademetsissä, missä malaria on kaikista tappavin tauti, mitä siellä on. Ja mullakin välillä kädet ja jalat aivan mustanaan niitä malaria-hyttysiä ja koskaan en sairastanut malaria. Ja lääkkeitä ei voinut tietenkään syödä, kun siellä vuosikausia oltiin. Niin en ota siitä yhtään krediittiä itselleni, vaan olen aivan varma, että Jumala piti minusta huolen sielläkin. Mutta se mikä mysteeri, mulla on aika monta kertaa tullut mieleen, että miksi Jumala ei sitten pitänyt huolta kaikista muistakin kollegoista ja lähetyslenteistä siellä. Vaan miestä kaatui niin ketoon todella paljon ja mullakin 3 parasta ystävää niin menetti henkensä siellä. 2 uusseelantilaista
Richard ja Chris ja sitten Pierre Fasna tuolta Sveitsistä. Kolme leskiä ja 9 orpoa. Ja kaikki oli, varsinkin Pierre, oli niin Jumalan mies. Mä usein olin heillä yötäkin lentomatkoilla ja siellä koko perhe pitivät toisiaan kädestä kiinni. Lukivat ennen jokaista ateriaa lukivat sanan paikan ja isä siitä sitten opetti pöydän ääressä. Ja Jumala otti hänet taivaaseen. Aika vaikea käsittää ja ymmärtää. Mutta sama kysymys oli Jobilla. En itse sitä ymmärtänyt, miksi hän joutui kärsimään. Ei sitä ymmärtänyt ystävät, ei sitä ymmärtänyt kyläläiset. Ja tilanne meni niinkin huonoksi, että Job siellä lopulta istui jossakin kylmentyneen nuotion päällä. Kuopii itseänsä saviruukun palalla, kun paiseita kutittaa. Vaimokin käskee jo kiroamaan Jumalaa. Miksi vaimo käskee kiroa Jumalaa? No kaverin henki varmasti haisi, niin kuin Raamatussa lukee. Paiseita täynnä. Ja mies vaan pitää Jumalasta kiinni. Kyllä Jumalaan pitää luottaa. Jumala on antanut meille kaiken hyvää. Miksi me ei vettäisi pahaakin Jumalan kädestä? Hän menetti kaiken, paitsi kärppyisen vaimonsa tuossa draamassa. Se, mistä mä itse oikeastaan häkellyn ja hämmästyn, että miten mahtava draamakertomus tuo on, Raamatussa tuo Jobin kertomus. Jos sulle tulee seuraavan kerran mieleen, että okei, katsonko Hollywood-draaman televisiosta vai luenko Jobin kirjan tuolta Raamatusta, niin kokeilepa sitä Jobin kirjaa, koska siitä saa kyllä monta sellaista elämän evästä, mikä kestää sitten ehkä paljon pidempään kuin tuo Hollywoodin draamaseikkailu. Siitä on kauan, kun Jobi oli täällä, ja miksi meidän niin kuin pitäisi kiinnostaa joku saudi-arabialaisen kaverin elämä? Ei ollut edes juutalainen, Israel ei ollut vielä olemassakaan. Kauan sitten tapahtuneita juttuja. Ehkä se on sen takia laitettu juuri Raamattuun, että me saataisiin siitä. Ja ei pelkästään me, vaan tuhansia vuosia aikaisemmin. Siitähän on jo 4000 vuotta, kun Job on täällä elänyt, ja koko tämän ajan se on ollut kirjoituksessa toi. Lähestulko se koko ajan toi teksti, ehkä 3500 vuotta luettavissa. Ja moni on saanut sitä ammentaa. Muun muassa Hesekiel. Hesekiel 14.14. Mutta jos siellä on kolme sellaista miestä kuin Noa, Daniel ja Job, nämä kolme säästyvät vanhurskautensa tähden, näin sanoo Herra Jumala. Hesekiel eli tuon Danielin kanssa yhtä aikaa, ehkä 600 vuotta ennen Jeesusta, ja tunsi kaikkien noiden kolmen miehen elämän ja heidän kohtalonsa. Ja Hesekielille tuli sellainen näky, että vaikka kaikki muut kuolis, noin kolme miestä selviäisi hengissä, mutta jakeessa 16, jos siinä maassa on noin kolme miestä, hekään eivät voi pelastaa ketään, edes poikiaan tai tyttäriään. Niin totta kuin elän, sanoo Herra Jumala. Vain he pelastuvat, ei kukaan muu, ja siitä maasta tulee kolkkoautiomaa. En tiedä, onko oikea johtopäätös, mutta itse vedän tuossa sen johtopäätöksen, että vaikka olet kuinka vanhurskas, vaikka kuinka olet hyvä, niin et pelasta omia lapsiasi, etkä omaa sukuasi, vaan kaikkien täytyy henkilökohtainen ratkaisu tehdä Jumalan puoleen Jeesuksen kautta. Ei auttanut Noan eikä Danielin eikä Joonankaan usko heidän perheelleen, vaan pelkästään heidän oman kohtalonsa. No Jobin lapset tosiaan kuoli silloin, kun Job oli jo aika iäkäs. Ja se oli aikamoinen draama koko tuolle perheelle ja koko kylälle. Job saattoi olla ihan kuninkaallinen tai ainakin hyvin vauras. Monessa kohtaa siellä Jobin kirjassa sanotaan, että kun Job tuli ulos talosta ja lähti sinne kaupungille, niin kaikki pysähti kuuntelemaan häntä, jopa kylän vanhemmat. Että oli todella arvostettu kaveri. Ja kuitenkin hän itse sydämessään tiesi, että hän ei ole tehnyt syntiä Jumalaa vastaan, eikä olisi niin kuin sen takia ansainnut tuollaista kohtaloa.
mutta ystävät oli sitä mieltä, että kyllä täytyy olla, että joko lapset tai itse olet tehnyt jotakin, että olet tuollaisen kohtalon ansainnut. Ja tässä on sellainenkin kohta, missä Job sanoo, että miksi et jo anna anteeksi, mitä olen rikkonut? Miksi et ota pois syntien? Pian minä muutun maaksi, kun katsotat minua. Minua ei enää ole. Mutta kyllä se lopulta, kun Jumala alkaa puhua Jobille, niin käy ilmi Jobillekin, että totuus on se, että jos Jumala rankaisee meitä syntiemme takia, niin tässäkään huoneessa, niin kyllä tässä olisi vaan multa läjä varmasti. Tässä huoneessa ei me täällä oltaisi, jos meidän rikkomusten takia me muututtaisiin maaksi. Job 9 ja toinen jae. Ei ihminen voi olla oikeassa Jumalaa vastaan. Se, joka ryhtyisi käymään hänen kanssaan oikeutta, ei pystyisi vastaamaan hänen kysymyksensä, ei yhteen tuhannesta. Hänen on viisaus, hänen on voima ja mahti. Kuka voisi uhmata häntä joutumatta tuhoon? Jopa ainakin noteraa niin kuin Jumalan kaikkivaltiuden. Ja Jumala itsekin puhuu Jobille siitä, että katsotaan joku paikka siitä, mitä Job 38 ja 19 esimerkiksi sanotaan näin. Tunnetko sinä tien valon kotipaikalle? Tunnetko paikan, jossa pimeys asuu? Sinäkö tuot valon maan ylle? Sinäkö opastat sen takaisin majansa? Ja vähän sarkastisesti, totta kai, sinähän tiedät kaiken, sinä synnyit jo ennen niitä, niin suuri on päiviesi lukua. Oletko käynyt paikassa, jossa minä säilytän lunta? Oletko nähnyt rakeiden varastot? Jumala vähän rökittää Jobia, että tämä maailmankaikkeus ei olekaan ihan pelkästään sitä, mitä hänen ympärillään tapahtuu. Mutta mehän voidaan täällä olla tosi kiitollisia siitä, että meidän ei tarvitse olla sillä rakeiden varaston äärellä, vaan saadaan olla täällä Espanjassa nyt. Ei olla lumen alkulähteellä, vaan saadaan olla täällä lämpimässä, varsinkin nämä viimeiset päivät ovat todella hienoja. Ja samahan Jobillakin. Hän sai tuplaten kaikkea hyvää lopulta Jumalalta, mitä paitsi lapsia tuli vain saman verran lisää, mutta ikävuosiakin tuli vielä 140 lisää, jos hän 70-vuotiaana kävi noin vaikeudet läpi. Mutta edelleenkin tuo kysymys säilyy, että miksi Jumala sallii näitä vaikeuksia uskoville. Tänäkin vuonna on lähetyslentäjiä menehtynyt tuolla lähetyskentillä onnettomuuksissa, ja se on tosi niin kuin rankkaa ottaa, kun joku nuori siellä menettää hengensä lähetystyössä. Job 38.33. Sinäkö tunnet taivaan säännöt? Määräätkö sinä, miten ne vaikuttavat maan päällä? No ei todellakaan. Kyllä se on Jumala. Jumala, joka on kaikessa viisaudessaan kaikkien näiden meidän asioiden yläpuolella. Ja täytyy vain luottaa siihen, että Jumala on kuitenkin kaikkien näiden vaikeuksien keskellä, niin hänellä on hyvä tarkoitus meidän elämässä. Ja jos ei tässä elämässä enää meillä ole Jumalalle käyttöä, niin hän sitten ottaa meidät pois omalla ajallaan. Ja ei oikein voi muuta kuin luottaa vaan siihen, että Jumala tietää, mikä on parhaaksi itse kuullekin. Eilen katsoin tuon Sami Luttosen haastattelun, mitä Tuula teki tuolla radiossa. Ja mullekin oli siinä ihan uusia asioita, tuo Samin elämän alkupaikka, miten hän on neljässä perheessä ja lapsikodissa asuneena. Olisi ollut aihetta niin katkeroitua ja olla vihainen Jumalalle ja vaikka kenelle, vanhemmillensa ja kaikille. Mutta Sami sanoi tosi hienosti, olen kiitollinen juuri tästä elämästä, minkä olen elänyt. Sain kokea niitä asioita eri perheissä, mitkä nyt ymmärrän, ovat olleet kaikista tärkeimpiä hengelliset asiat. Siinä kyllä Sami kiteytti tosi hienosti. Ja Samihan tuli uskoon sitten kaikkiin uuden tapahtumien jälkeen 25-vuotiaana. Ja kannattaa kuunnella se radio-ohjelma. Se oli puhutteleva, hyvä ohjelma. Ei katkeroiduta siitä, että meillä on vaikeuksia, koska kaikkia nämä vaikeudet kohtaa. Mulla itselläkin oli sellainen 9 vuoden erämaa taivaalton Papuolta Suomeen tulon jälkeen. Ja olisi tehnyt mieli lähteä takaisin lähetyslentotyöhön, jos ei ollut mahdollista. Ja
kaikki nuo tapahtumat, mitä siinä tuon 9 vuoden aikana oli, niin kyllä siinä monta kertaa tuli huulessa kysymys, että miksi? Ja eikö tämä olisi voinut mennä jotenkin toisin? Mutta se, että me ei katkeiluuduttaisi Jumalan kohtaan, se olisi tärkeää. Ja pystyttäisiin sitten vielä olemaan toisillekin apuna, kun heillä on noita vaikeuksia. Ja voitaisiin luottaa Jumalaan. Loppukaneettina haluan mennä siihen, mitä Jeesus sanoi vaikeuksista. Koska hän lupasi 2 asiaa meille, kun me kamppaillaan vaikeuksien keskellä. Jos me jaksettaisiin ne pitää meidän mielessä, niin meillä olisi aika paljon helpompi kohdata vaikeuksia ja oli se lopputulos mikä tahansa niissä, niin luottaa siihen, että Jumalalla on aina hyvä suunnitelma meidän varallemme. Johannes 16.20 on tämä ensimmäinen lupaus. Totisesti, te saatte itkeä ja valittaa, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan pilkku, mutta tuskanne muuttuu iloksi. Näin siinä lopulta tulee käymään. On se sitten kuoleman kautta, me päästään taivaaseen tai täällä jo maan päällä saadaan kaikki tai sen hetkiset vaikeutemme selätettyä ja päästään eteenpäin. Jakeessa 22. Tekin tunnette nyt tuskaa, mutta minä näen teidät vielä uudelleen ja silloin teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Siinä se on kuitenkin se juttu. Oikeastaan ihan sama, mitä meidän tälle ruumiille. Jos vaikka paiseita on täynnä, niin antaa olla. Kuitenkin tärkeintä on, että sielu pelastuu. Lopulta sydämen täyttää sellainen ilo, että mikään ei voi riistää. Ja se ilo ei ole tässä ruumiillisessa sydämessä, vaan se on oikeasti tuolla meidän henkemme puolella. Ja se, kun saa mennä tuonne taivaaseen Jumalan luo, niin siinä on meidän riemua kerrakseen. Aamen.